sinun kimpussasi oma kansasi ja sen johtajan. Mitä olet opettanut ja keiden kanssa liikut? Keitä kuuluu seurakuntaasi? Minä olen puhunut julkisesti. Koko maailman kuullen. Olen aina opettanut siellä, missä ihmiset tapaavat kokoontua yhteen. Miksi sinä minulta kysyt? Ne, joilla on korvat, ovat kuulleet. Kysy heiltä. Kyllä he tietävät, mitä olen sanonut. Mikäs merkillinen mies sinä luulet olevasi? Vastaa kysymyksiin! Jos olen loukannut sinua, jos olen puhunut pahasti, niin sano se minulle. Mutta jos oikein puhun, miksi sinä minua lyöt? Hän rikkoo sabattia vastaan. Millä tavalla? Hän parantaa spitaalisia ja halvaantuneita, herättää kuolleita, antaa sokeille näyn. Niin, vaikka olisi sapattikin. Entä mikä on syytös? Hän on oppimaton. Hän ei tunne pykäliä, mutta hän osaa lain. Ja kun hän opettaa, hän puhuu kuin vallanpitäjä. Entä syytös? Kenellä on valta? Joka tekeytyy kuninkaaksi, ei enää pidä keisaria kovin korkeassa kurssissa. Se on kyllä totta. Minä kysyn sinulta. Minä vannotan sinua elävän Jumalan nimessä. Sano meille, oletko sinä Messias? Sanotko sinä olevasi Jumalan poika? Itse sinä sen sanot. Sinä itse. Emme me syytä häntä hyvien tekojen tähden. Me tuomitsemme hänet Jumalan pilkasta. Hän tekeytyy Jumalaksi, vaikka on ihminen. Tee nyt joku niistä ihmeistäsi. Ihme. Lennä karkuun kuin varpunen. Ja harkitsemme asiasi uudestaan. Varpunen. On hän taikoja tehnytkin, mutta ei ole nyt pyytää palkkaa. Sano viimein, mistä sinä olet lähtöisin? Etkö tiedä, että minulla on valta joko vapauttaa sinut tai toimittaa ristille? Sinulla ei olisi minun mitään valtaa, ellei sitä olisi ylhäältä sinulle annettu. Riittää jo! Minä en löydä todisteita. Minä annan varoitukseksi ruoskittaa tämän miehen. Ei hän sitten enää uskalla häiritä meidän asioitamme. On tapana pääsiäisen aikaan vapauttaa yksi vanki. Haluatteko te Barabbaan vai tämän, joka kertoo olevansa Jumalan poika? Barabas! Päästä Barabas! Tässä on teidän kuninkaanne. Ottakaa ja naulitkaa ristille ja kirjoittakaa kylttiin. Jeesus Nazarenus, Rex Judeorum. Jeesus Nasaretilainen, juutalaisten kuningas.
Se on tuomion peruste. Uskokaa nyt! Minä en ymmärrä, mitä te puhutte! En minä tiedä siitä miehestä enempää kuin tekään! Minä lähden nyt! Päästäkää nyt edes minut! Minä en ymmärrä, mitä täällä puhutaan! Kyllä se on itse ristinsä kannettava. Se on meillä sellainen tapa. 3 päivässäkö sinun piti se temppeli rakentaa? Milläköhän voimilla? Näytä nyt voimasi. Auta itseäsi. Hän on ilmoittautunut Jumalan pojaksi. Sopii nyt Jumalan tulla apuun. Jotka malttavat oikein odottaa saavat uuden voiman. He kohoavat siivilleen kuin kotkat. He juoksevat eivätkä usko. He vaeltavat eivätkä väsy. Otahan tästä vähän lääkettä. Koskaa ja viikko. Niitä me kyllä osaamme oikein annostella. Ottakaa ja pitäkää! Tämä ei enää lahteiva koreille! Vaikka monet nyt järkyttyvät hänet nähdessään, tuskin enää ihmiseksi tuntee, niin kammottavalla tavalla he ovat hänet runnelleet. Mutta hän saa vielä kansakunnat ihmetyksiin, ja kuninkaat ja vallanpitäjät hän lyö ällikällä. Sillä sen, mitä heille ei koskaan kerrottu, sen he saavat vielä nähdä. Mistä he eivät ole kuulleetkaan, sen he saavat kokea. Mutta kuka uskoo sanomaan? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran huomassa kuin vähäinen persu. Tuskin häntä edes huomattiin. Hyljeksitty hän oli ihmisten silmissä. Kipujen mies, sairauden tuttava. Kaikki kääntyivät halveksien hänestä pois. Ja kuitenkin meidän kipumme ja taakkamme hän kantoi. Ja me luulimme hänen kärsivän omien tekojensa tähden, vaikka meidän rikkomuksemme ne olivat, jotka hänet lävistivät. Ja että meillä olisi rauha, ja hänen haavoissaan olisi meidän tulevaisuutemme hinta. Hän otti kantaakseen monien synnit, ja pahantekijöilleen hän pyysi armoa. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Nimi nimeltä, muisto muistolta, askel askeleelta, kohtalo kohtalolta, sana sanalta, sana sanalta. Katso. Tämä on poikasi. Johannes. Tämä on äitisi.
Etkö sinä ole Kristus? Mutta sama kipu sinuakin syö! Auta minua! Auta meitä! Ja auta itseäsi! Etkö sinä onneton ole mitään oppinut? Mehän tässä saamme kärsiä tekojemme takia. Mutta tämä, mitä pahaa hän on tehnyt? Herra, et hän unohda minua. Me pysymme yhdessä. Älä pelkää. Hän käski meidän saarnata ja todistaa, että juuri hänet Jumala oli asettanut elävien ja kuolleiden tuomariksi. Joka uskoo, voi hänen nimensä voimasta saada syntinsä anteeksi. Hän ei tuomitse silmämitalla, eikä jaa oikeutta korvakuuloon, vaan antaa heikoille oikean tuomion ja ajaa vakaasti maan köyhien asiaa. Jumala. Jumalani! Miksi minut hylkäsit? Tyhjään ilmaan huutaa! Jumalasi! Miksi ei enkeli ole vie sinua siitä ristiltä? Minua jano. Minua janottaa. Se on täynnä. Isä, sinun käsisi minä